Ensimmäinen ottelu käydään raskaassa keskisarjassa. Sen pituudeksi on maapallo 6 erää. Arvostelevaksi jääkuomariksi tulee Erkki Meronen. Ja arvostelutuomareina ovat Jere Kanninen ja Mika Lindgren. Toivotetaan punaiseen kulmaan tervetulleeksi Latvian Rigasta, from Riga, Latvia, Evgenis Laki Andrejevs. Oh!
jatku. Yeah.
Rahtiamies aloitti 10 vuotta sitten ammattilaisuransa otellen Haukiputaalla Suomessa ensimmäinen ammattilaisnyrkkeily ottelunsa ja tänään on hänen 60. ottelunsa jälleen Suomessa.
second round, sixth and final round. Kuudes ja viimeinen erä. Nyt jos joskus tarvitaan kannustusta. Thank you.
teille molemmille sotureille. Se oli ammattinyrkkeily ja kovat miehet lyömässä toisiaan. Mitään säästelemättä. Siinä kiitokset molemmille. Tuomarit on tehnyt ratkaisunsa. Voittaja kaikin tuomariäänin. The winner by unanimous decision. Ja sitten 15 minuutin kuluttua on illan pääottelun aika. Siis varttia vaille 11 alkaa illan pääottelu. Käyttäkää tämä aika vetääksenne hieman happea, ostaaksenne juotavaa. 15 minuutin kuluttua voittaa se hetki.